Morjesta! Esittelen Frendixin tekemän maastomallisen ERT-10-koneen, joka on, kuten näkyy, hirvittävän iso möhkäle ja painava, josta tulee mieleen, että onko helppo käyttää ja onko turvallinen. No, katsotaan miten käy. Ajan sen tonne niin sanotulle auton lavalle ja ajo tapahtuu normaali aisaohjatun mukaisesti. Tarkkaa peliä. Nostamme haarukat ylös. Kätevästi nousee. Ajamme auton reunaa vasten tätä nätisti, ei mitään ongelmaa. Ja sitten kun olemme nostaneet 1000 kiloa, aina 1000 kilon nostokyky löytyy, kun ollaan nostettu se autoon, otetaan kaukokäyttölaite, jolla operoidaan sitten tämä niin sanottu vaarallinen alue. Eli alamme nostamaan laitetta ylös autoon. Se tapahtuu tällä kaukosäätimellä. Tärkeintä on, että pysytään täällä turvallisella alueella. Tukijalat pois alta, jotta mahtuu kone nousee ylös. Jatkamme koneen nostoa. Vastapainot pitävät sen turvallisesti lavan päällä. Näin lähtee tuki takas auton sisälle. Mutta tämä ei vielä riitä. Turvallisuus edellä. Pudotamme apujalat auton sisälle. Kummaltakin lukitsemme ne paikoilleen, jonka jälkeen auton sisällä on 4 pyörää. Nostamme 1000 kiloa ylös ja apumoottorin apujalalla ajamme 1000 kiloa kuormaa ja laitteen auton sisään. Todella helppoa ja turvallista. Auton sisässä voimme laskea sitten haarukat alas, jolloin laite ja 1000 kiloa kuormaa ovat siellä turvallisesti. No niin, ja sitten seuraavaksi näytän, miten tämä iso möhkäle painava tuo 1000 kiloa kuormaa autosta ulos vietäväksi asiakkaalle. Tärkeää on, että siirrytään täältä alta pois ja operoidaan kaukokäyttönapeilla. Eli nostamme kuorman ylös. Sen jälkeen pakitamme apumoottoreilla, kunnes turvarajat ilmoittavat, että nyt se on oikeassa kohdassa. Kaikki on vielä turvallisesti siellä. Pysytään koneen ulkopuolella. Lasketaan kuorma alas, jonka jälkeen voidaan tehdä tämä sama operaatio, eli nostaa auton sisässä olevat pyörät ja tukijalat kokonaan ulkopuolelle.
Tärkeää on, että ei jäädä missään olosuhteessa kuorman ja koneen alle, vaan toimitaan täällä sivussa helposti ja turvallisesti. Lukittuu paikoilleen. Nyt on laite kokonaan ulkona, jonka jälkeen kaukokäytöllä laskemme ison möhkäleen turvallisesti alas. Tässä vaiheessa tietysti täytyy laittaa tukijalat takaisin haarukoiden alle. Jonka jälkeen voimme jatkaa nostoa. 1000 kiloa painava laite on ulkona. Voimme viedä kuorman asiakkaalle. Todella helppoa ja turvallista.